vaan taas. Katselin tuossa tuota kotimaista dokumenttia noista Seilin naisista, sieltä Seilin saarelle vietyistä naisista, mitkä silloin omassa menneisyydessä on sinne raahattu sen takia, kun siellä oli joku kulkutautiparantola. Ennenhän siellä oli spitaalisten parantola ja sitten siellä mielisairaala ja sitten siellä oli jossain vaiheessa pelkästään naisille tarkoitettu parantola, minne vietiin kaikki epäilyttävä aines 30-luvulla ja silloin. Se oli sitä rodunjalostuksen aikaa, kun täälläkin oli semmoinen niin kuin vallalla se käsitys, että kaikki alempaa rotua olevat ei saanut lisääntyä ollenkaan, niin ne pakkosteriloitiin sitten täälläkin maassa. Silloin 30-40-luvulta lähtien suurin piirtein, kun se oli se, otettiin oppeja Saksasta silloin tännekin päin. Eli kansanterveyslaitoksen perustaja oli tämmöinen uraauurtava henkilö tuossa hommassa kyllä silloin. Kirjoitti ensimmäisen kirjankin, mikälaisia tuntomerkkejä on semmoisella ihmisellä, joka kuuluu tämmöiseen alempaan kastiin, joka ei saisi lisääntyä sitten. Niin siinä tämmöinen lyhyt kasvuisuus katsottiin yhdeksi kriteeriksi, mutta onneksi niiden kriteeri oli 152 senttiä, että ilmeisesti sitten olisi kuitenkin just päässyt vielä ehkä lisääntymään sitten tuossa kohtaa, ettei olisi laskettu siihen niin kaikkein huonompaan kastiin, mutta lähestulkoon kumminkin varmaan sitten. Mä en ymmärrä, miten lyhyt kasvuhuskin voi olla semmoinen kriteeri, että silloin on huonompi ihminen periaatteessa kuin semmoinen, joka on niin kuin pitkä. Joo, no kaikkia niitä syitä tietysti oli. Ja silloin siihen aikaan, niin jos vaikka joutuu raiskatuksi, niin sekin oli sen naisen oma vika, että se katsottiin, että se on säädytön ja siveetön ihminen, kun se on sillä tavalla on käynyt. No, on se kyllä nykypäivänäkin jossakin paikoissa vielä samalla lailla, että itsehän siihen yllyttää muka siihen asiaan, jos näin tapahtuu. Oikein mä nyt oikein usko, että se on käytännössä ihan näin käytännössä. Ja onko sitten sekään ihan täysin oikeata peliä, että niin saisi tehdä, niin en minä ole sitä mieltä, että niin saisi kyllä tehdä. En tiedä. Meitä on niin monenlaisia. Jokut on sitä mieltä, jokut on tätä mieltä. Että me tullaan taas tähän juttuun siinä kohtaa, että olematta mikään valtava feministi, niin mun mielestä kumminkin kaikkien ihmisten pitäisi olla samanarvoisia, ettei ne niin kuin, ettei voida katsoa, että joku toinen on parempi kuin toinen. Ettei tässä voida laskea se sukupuolista jakaumaa sen perusteella, että kellä on munat, niin se on parempi ihminen kuin se, kellä niitä ei oikeasti ole. Kun todellakin niitä ääliöitä löytyy molemmissa sukupuolissa ihan yhtä paljon. Kyllä, no semmoista se on välillä. Mutta onneksi tuollaiset kaikki parantolat ja kulkutautisairaalat on ohitse mennyttä elämää, että nyt on kaikki sairaalassa tasavertaisia lähestulkoon. Tai ainakin periaatteessa pitäisi olla. Käytännössä se ei välttämättä vielä kyllä ihan niin mene, mutta ainakin paremmin kuin 30-luvulla todennäköisesti siinä kohtaa. Kyllä. Nyt katsotaan Good School. Tehdään jotakin tuommoista, tai joku ruotsalainen ohjelma, ruotsalainen kokkiohjelma. Ja ten. No, tätä kieltä mä oon kuunnellut pienenä paljonkin. Sattuneesta syystä. Joo, tuossa tuli aikaisemmin doupattua itseensä vähän kapselia, että lähtee niin kuin taudit pois, vaikka piti olla ottamatta enää paljon pillereitä, mutta nytpä totesin tuossa, että mun pitää ottaa vielä vähän lisää pillereitä ja tukea tuota lääketeollisuutta vähän tuossa ohi menneen enemmänkin, koska toi olkapää on ihan tolkuttoman kipeä. Itse asiassa toi toinenkin on jonkun verran, mutta tää on ihan älyttömän kipeä. Sama noi tenniskyynärpäät, molemmat käsivarret, niissä on molemmissa tenniskyynärpää. Joten otetaanpa sitten sen takiapa tuosta
suolasta pilleriä, tulehduskipulääkettä. Ja sitten otetaan myös sen kanssa tuollaista pilleriä. Eli tämä laukaisee lihasjännitystä. Siksi siinä onkin tuo kolmiokin, koska sen pitäisi tosiaan tehdä veltoksi kuin räsynukke. 2 mg on aika vähän, mutta kyllä sekin nyt paremman puutteessa auttaa. Ja voisin sitä ottaa periaatteessa 2, jos ei se auta. Mutta mä en nyt noita silleen syönyt minä kuuriluonteisena, niin kuin niitä yleensä käytetään, mutta mä oon ottanut aina silloin tällöin tommosen setin, kun noi pitää ottaa molemmat kerralla. Tehostavat toisensa vaikutusta, niin mä oon sitten ottanut aina silloin tällöin, ja nyt on sellainen hetki, että nyt otetaan, ei silloin vaan, nyt otetaan tällöin. Et en mä tiedä, mikä kummaa tässä oikeasti on, että kun ei toi laikku lähde tuolta mihinkään, tuolla on laikku. Se laikku on varmaan joku myötätuntolaikku. Siitä kun toisillakin ihmisillä on laikkuja, niin mullakin pitää olla laikku sitten tossa kohtaa. Koska siinä ei ole mitään syytä, miksi se siinä on, mutta se on vaan siihen ilmestynyt tyhjästä. Sitten on ilmestynyt jalkaan tommonen kummallinen mustelma, niin kuin joku olisi kajauttanut pesismailalla siihen, mutta en ole kyllä mihinkään törmännyt. Ja sen tien ihan varmasti, etten ole. Mut huomasin sen vaan tossa eilen, että ai kato, siinä on joku tommonen juttu. Tämmösiä saisi tämmösiä ohjelmia näyttää telkkarissa. Voi hitsiin viivelit. Siellä tehdään pikkuleipiä tuo telkkarissa. Me emme tee nyt pikkuleipiä tässä kohtaa, kun nyt ihmetellään, että koska noi voi ottaa, koska kun noi on ottanut naamariinsa, niin sit siinä ei mene kauhean kauan, kun rupee pikkasen väsyttää, niin en mä niitä nyt ihan vielä ota kumminkaan tossa. Kyllä. Mut tällaista se on välillä. Pitäis mennä jokin fyssarille varmaan tästä olkapäästä ja näistä, muutenkin näistä käsistä, kun alkaa tulla toi ikä painaa ennen kuin pääsee kunnolla edes hommiin käsiksi. Mut se olisi auttas, kun pääsis fyssarille, että se pystyisi välillä nivelet paikalle ja hierois. Ai että olisi kiva päästä käymään hierojalla. Voi se on mahdollista sekään. Sit saattais taas pääkin kääntyä johonkin päin sen jälkeen. Nyt se ei kyllä hirveemmin käänny mihinkään suuntaan. Se on niin tylsää. Iso akeli. Saas nähdä, miten tämmönen perjantaina sitten toimii nää räpylät, kun ei ne toimi tänäänkään. Yhden päivän jälkeen. Vaikka ei se tosta tullut, vaan se tuli siitä mattojen pesemisestähän tää tuli. Sehän sen teki alun perin. Tuoltakin. Kipeä tosta toi lihas. Ihme homma. En oo siis tehnyt sen suhteen, en oo mitään niin radikaalia tehnyt, mutta nyt kun paino siitä, niin pistää tonne johonkin taas. Ihan hirveetä. Mutta ei voi mitään. Kyllä, mutta taas horisto tyhjä jo tämmönen ihan tolkuttoman pitkä aika, että ehkä mun pitäisi vaan Ups, laittaa tää tonne ylös menemään ja ihmetellä, että mitäköhän tässä sitten. Ja olla katsomatta kokkiohjelmia, koska niistä tulee nälkä. Kokkiohjelmat on vaarallisia, niistä tulee nälkä. Tässä on kyllä tätä, ettei tarvitsisi enää kauheasti ahtaa kupuus on mitään. Kyllä tässä tätä ihan tarpeeksi on ilmoinkin. Joo. Jep, se teki jotakin piimakakkua ilmeisestikin tuolla.
Tai jotain sellaista. Niin. Just joo, kun istuu vähän aika paikalla, niin sit rupee pistää tonne perseeseen. Siis tonne niinku selkää, itse asiassa ristiselkään pistää. Mä en varmaan päästä sitä enää kohta ylös. Ei pitäisi istua paikalleen sekunniksikaan, koska sitten sitä jäädään jumahdetaan siihen paikkaansa. No, ehkä vanhuskaan peitti sen nyt ylös tästä ja lähtee laittamaan tän tonne, niin teillä on siellä ihmeteltävää sitten. Nyt pääsee sitten huomenna taas jatkaan töitä, niin katsotaan, että jos olisi jotakin valmista, saa pidettyä tän motivaation yllä huomisenkin päivän ajan, vaikka se välillä vaikeeta onkin, kun sitä ei oikein pää pysy siellä työpaikalla, kun se pää menee jossain aivan muualla. Perhana. Tyhmä pää. Tyhmä pää, kun ei pysy siellä, missä pitäisi pysyä. Tyhmä maa, sanoa sille, että stop tykkänä, että nyt pysytään paikoillaan, että saadaan jotakin aikaankin. Tai jotain. No, ei vaan. Hyvää yötä. Minä menen nyt pistämään ton tonne ja silleen. Jos mä pääsen tästä itse ylös. Katellaan. Palataan asiaan.